No niin, joo. Iltaa tässä on mennyt mukavasti. Ihan. Ja tästä se lähtee. Tästä mä nyt painan tosta menemään. Mä näytän teille kohta. Mä haen tästä tota... No niin, tästä lähtee sitten tota toi tonne alkaa tulee tota minuuttimäärää. Kattokaa, kun se nousee, se minuuttimäärä nouseeko vielä. Tästä lähtee ladattu, eli tästä lähtee sitten tota no niin, tosta se lähtee video tulemaan sitten ton verran minuuttia jäljellä tossa 110, 109, 110, melkein 110 minuuttia, 109 minuuttia lähtee tosta tulemaan. Eli se on sitten Games pelikanavalle video lähtee tästä tulemaan. Ja tämä video tulee tämän jälkeen sitten, kun ollaan menty se pari tuntia, tai ei nyt ihan 110 minuuttia, niin tunti, eli 60 minuuttia on tunti, 60, 70, 80, 90, 100, 10, 20, 30, 40, tunti 40 minuuttia, noin tunti 40 minuuttia, niin tämä pelivideo on valmis, niin tämäkin putkahtaa heti sen jälkeen, kun on tunti mennyt noin tunti 40 minuuttia. Sitten on tämäkin sitten, lähdetään laittamaan sitten, että noin, sanotaan noin, että melkein 2 tunnin päässä tämä video on valmis sitten, että lupaan, että tämä on 2 tunnissa tämä video valmis. Ja nyt tosta voin todistaa, että kun te katsotte tätä videoa, niin tämä on silloin kun sinä katsot tätä videoa, niin tämä on tullut. Ja videosta näette, kuinka kauan tämän videon lataamiseen meni aikaa, kun tämä on ladattu. Niin siitä alusta näkee sen, että montako minuutin päästä tämä ladataan vasta. Kun mä voin nyt kun mulla menee tämä lataus täällä, yksi lataus, niin mä en voi ladata toista. Eli tätä ei voi ladata samaan aikaan nyt, kun ei voi olla samassa, kun ei voi olla yhtä aikaa kahdella eri käyttäjällä tuolla tupessa, niin se on siitä niin perseestä, että ei voi olla, jos voisi olla kahdella eri käyttäjällä yhtä aikaa, niin se toimisi näppärästi, mutta kun ei voi, niin ei siitä sitten, joo. Eli tuli vähän pelailtua tossa ja pelivideo kohta putkahtaa esille ja tällaista, ja nyt voidaan, tästä voi sitten laittaa tota tunnelmavalot kohilleen. Noin. Tunnelmavalo voidaan jo laittaa kohilleen kelloon. Kellokin on jo sen verran, että voi laittaa. Joo, ja ei tänään mitään kokkailtukaan, mitään erikoista, että mulla on tossa raijuustoa. Sitten vähän perunasalaattia tossa ja tollasta sitten ja vähän tosta tän vaaleita leipää, niin tällaista safkaa tällä kertaa. Tästä kehitetään jotain safkaa, että vähän perunasalaattia, raijuustoa ja leipää, niin sillä sitten mennään sitten eteenpäin. Tostakin saatiin vain 30% tällaisesta vaaleasta leivästä, niin näillä mennään tällä päivällä. Ja katsotaan nyt sitten, jos huomenna kokkailisi jotain muuta ruokaa. Tänään ei nyt kokkailtukaan, vaikka mä sanoin, että jos kokkailisi tänään, mutta en mä sitten tänään kokkailekaan. Joo. Ja tällaista, niin ei tässä sen kummempaa tähän niin kuin lauantain iltaan sen kummempaa, eli toivottavasti nyt olisi pyörä kunnossa, että täytyy sitä katsoa tuossa alkuviikosta, että tai huomenna viimeistään, tai maanantaina viimeistään, ja lähtee rauhallisesti pyöräille, että miltä tuntuu, että miten se pelittää se fillari, kun ketjut oli niin pirusti löysällä, että nyt ne pitäisi olla sitten kunnossa. Joo. Ei muuta kuin mä otan tuosta safkat ja odotan tässä hiljalle, että pelivideo putkahtaa esille ja tällaista, ei tässä sen kummempaa. Kaikille toivotan hyvää lauantaita kaikille ja
katsellaan ja näkyillään taas sitten tästä, eli ei, mutta kun tämäkin tulee heti pelivideon jälkeen sitten. Noin, videoon tulee vasta sitten vähän yli ton jälkeen aletaan laittaa tätä videoa sitten eteenpäin. Näihin kuvia tunnelmiin pitkät minuutit.